on. Tää on niinku poskipuna, joka on tämmöstä niinku jellyä. Ihanan limaista. Aags! Oletettavasti tätä saa laittaa nyt niinku suoraan poskelle. Tää on kylmää. Siis, tästä lähtee ihan tosi paljon tätä. Ja siis tässä on tämmönen viilentävä efekti. En mä tiedä, onko sormi tähän. Ei. Tää viilentävä efekti on tosi hauska. Kyllä mä nyt tän sormilla tänne taputtelen. Tähän puolelle tää väri asettuu nyt paljon paremmin, mutta eli siis oikein. Tää on siis hauska.